Miten sulla tuo kamarimusiikkikonsertti, miten monessa olet käynyt? Ja En ole käynyt kuin parissa ja heti rupesin nukkumaan. Pölläsen kanssa, Pöllänen oli emäntinne ja minä. Niin. Eivät päästänyt meitä Pölläsen kanssa vierekkäin, että ei kun kalakatettaan kesken. Vieläkö se mennot käy? No vielä, tietenkin kerta. Ei nyt yhdestä kerrasta tule mihinkään. Ei tämä tule yhdestä kerrasta mihin. Kato ja aurinkokin paistaa. Tekkilän sieltä muikkua melkoisen läjän saisi. Mm-hmm.